Eikä sinne sen kummempaa, eiköhän me laittaa kisa tästä käyntiin. Pekalla on täällä ajastin eli 12 minuuttia. Onko meillä kisaajat valmiina? Onko yleisö valmiina? Voitais laskea yhdessä 5:stä 0:aan ja Pekka laittaa 0:ssa käyntiin tämä. Eli 5, 4, 3, 2, 1 ja ei kun syömään! Hirveellä drivilla lähti käyntiin. Ensimmäisenä availlaan pulloja sieltä. Tosiaan 11.52 jäljellä laitetaan kisakello vaikkapa tuohon, niin me nähdään se kaikki. Jos se vaan pysyy tuossa pystyssä. Katsotaan. Ei se pysy siinä, pannaan se tonne päälle, niin me nähdään se. Ja tosiaan Pekka pidättää oikeuden päättää, onko siipi syöty hyväksytysti vai onko se vain hieman näykitty sieltä reunoilta. Miltä tää tällä hetkellä näyttää sun mielestä, Pekka? Tää on aika hyvä tahti. Tällaisena pysyy loppuun asti, niin se on hyvä. Ja tulisuus oli hotti, eikö se ollut? Joo, se on hot vaan. Vain hot, koska olemme chilifesteillä. Täällä hirveesti ei viitti mennä kisaajilta kyselemään mitään, ettei toi hyvä putki katkea. Tämä Valle ikään tuo tökkimässä piluuttaneen. Ei tämä Valle on heittänyt passi jo selkään, ettei se vaan tuu eteen. Voi kauhoa. Onko tässä Pekka mitään sellaista, millä kilpailija voidaan diskata tai hylätä kokonaan kesken kilpailun? Ei ole tullut vielä vastaansa tilannetta, että aina ollaan selvitty neuvottelemaan vasta. Niin vaikka se olisi luineen päivineen noi siivet, niin silti saa olla kisassa. Ja yleisöhän saa kannustaa sitä, ja varsinkin loppumetrejä, meillä on 10.5 minuuttia vielä aikaa, niin yleisö voi sieltä ruveta omaa suosikkiaan tsemppaamaan. Siellä oli ainakin kannustusjoukkoja nähtävillä, ja Napalmin allekin tuossa pyörähteli. Itsensä meni lavan taakse, ottaa Napalmin alle täällä käymään lavalla. Jos se tulisi vähän auttaa yleisöä, kisaajia. Se on hyvä siellä yleensäkin kannustaa. Tää näyttää oikein hyvältä. Tää on vaikea sanoa tällä tilannetta, koska paha lähtee laskemaan tuosta noita luitten määrää. Täällä on tosiaan semmonen tahti, että en ihmettele vaikka olisi pari luutakin livahtanut vatsalaukun pohjalle. Ja ei viitti käydä kyselemässä noilta kisaajilta. Se on suut sen verran täynnä tavaraa. Kisa-aikaa meillä on jäljellä tällä hetkellä niinkin kauan kuin 9 minuuttia ja 10 sekuntia. Eli vielä on reilusti aikaa. Täältä kun kattelee lavan sivusta, niin näyttää siltä, että varmaan tollasta 1/4, 1/3 on vedetty jo tosta boksista noita siipiä. Nalle tuli ihmettelemään, mitä täällä tapahtuu. Pitäisköhän Nallelle heittää kans noita siipiä? Ja kisan jälkeenhän tosiaan raati laskee nämä luut ja vertaa niitä siipien määrään, että saadaanko me yhtenäinen tulos. Ja kuka on eniten niitä kunnolla syönyt voittaa, eli siinä on 100 siipeä per boksi tällä hetkellä. Hyviä määriä. Kyllä se viime vuoden ennätys 89 menee tänä vuonna rikki, eikö menekin? Mitä te olette mieltä, meneekö se 100 tänään? Ja jokainenhan voi sitten itse käydä siipareilla kokeilemassa tätä samaa challengea. Käy tilaamassa 100 siipeä 12 minuuttia. Jos tuntuu siltä, että pystyy parempaan suoritukseen, taikka tulee meidän kanssa
ensi vuonna uudestaan chilifesteille ja kokeilen tämän. Tää on hyvää harjoitusta huomista nagansyönnin MM-kisaa varten. Ihan vaan, että saadaan tilavuutta vatsalaukkuun, mahtuu enemmän nagaa. Aikaa meillä on kisassa vielä jäljellä 7 minuuttia ja 3 sekuntia, eli kohta ollaan puolessa välissä. Näyttääkö siltä, että olisi puolet bokseista tyhjentyneet? Kyllä se alkaa siltä näyttää, että pikkuhiljaa puolilaadikkoa täällä kilpailijoilla on mennyt. Muita menee poikki, ei haittaa sekään. Ääntä kohden. Kerralla vaan huiviin. Hyvältä näyttää, äijät. Meillä piti olla myös yksi vastakkaisen sukupuolen edustajakin täällä paikalla, mutta ilmeisesti luovuttiin. Rupesiko jännittämään? En tiedä. Toivotaan, että huomenna nagakisassa on myös naisia mukana. Viime vuonna meillä oli kyllä naisväkeä edustettuna siellä. Ja viime vuonnahan meni se maaginen 200 gramman rajapyykki rikki siinä nagamoritsin syönnissä. Saa nähdä, meneekö huomenna samainen. Täällä rupeaa boksit olemaan hyvällä mallilla, tyhjänä pikkuhiljaa. En edes uskalla lähteä arpoon, paljonko on siipiä jäljellä. Mutta kisaajille voin ilmoittaa, että 4 minuuttia ja 9 sekuntia on vielä aikaa. Täytyy ruveta tekemään jonkin sortin tarjouksia, jos sata menee rikki. Mä tarjoan ainakin oluen tuolla anniskelualueella, jos sen juo 2 minuuttia kisan jälkeen. Kiitos vaan. Kiitos. Katsotaan siis nopsaa vähän laskeskelisintä määriä. Siellä näyttää siltä, että kyllä mennään siellä 80 syödyn siimen määrässä tällä hetkellä about. Se on aika huima määrä. Ja yleisöhän saa huudella vinkkejä sieltä, jos tulee mieleen jotain, millä se sata menee rikki. Hyppi! Kisaa jäljellä vielä 3 minuuttia, ei ihan hirveesti siis. Loppukiri, hei! Nyt alkaa ajan! Kyllä me siinä 2,5 minuutin paikalla aloitellaan loppukiri. Meillä on 1/4 kisaa vielä jäljellä. Nyt on rankkaa, hei. Nyt rupee ottaa, hei. Tulee maitohapo esiin. Tää on hiljaista poikaa ruokapöydässä. Harvemmin näin hiljaisia miehiä näkee. Mutta ei ne loppu vuorolla paljon puukkaa. Ne yrittää parhaansa. Noniin. Tää rupee olemaan vähän sen näköistä ilmettä, että nyt rupee täyttymään toi vatsanpohja jo. Voita nyt tinkä vetää. Otetaan vikainen kisakello sanoo, että 2 minuuttia jäljellä. Nyt yleisö rupeaa sitten kannustamaan. Otetaan vähän apuutusta sieltä. Hyvä äijät. 2 minuuttia jaksaa. Palve täällä repii siipiä kappaleiksi. Mitä tässä viimeinen kohdalla? Luulen, että siipipeikolla on tähän ihan taktiikka, miten nämä lasketaan, nämä siivet. Vähän vettä väliin, jaksaa. Hyvin vähän on kyllä äijät vettä ottanut tähän väliin, ettei puolta pulloa mennyt kellään. Lalle, anna sä joku viimeinen vinkki tähän äijille. Raivolla, muistakaa eräätte. Se oli hyvä vinkki se. Sellainen tilanne, että 13 sekuntia ja käynnistyy kisan viimeinen minuutti. Otatko sä Vekka ton ja huudat sieltä, kun kisa on ohi? Anna palaa! Anna palaa! Nyt sulla on vielä vähän menee. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan.
Anna mennä. Viimeinen minuutti on käynnistynyt nyt. Ja viimeinen 10 sekuntia me lasketaan yleisön kanssa kyllä loppuun. Jaksaa, jaksaa. Täällä on aika tyhjää pakkia. Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää, mikä meillä on kisassa tilanne. 25 sekuntia vielä jäljellä. Nyt sitten viimeiset siivet, vaikka 10 kerralla huiviin, että saadaan se 100 meneen. Ja sitten yleisö laskee. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Kisahan on, nyt ei enää syödä. Tässä vaiheessa annetaan kisaajille pieni hengähdystauko ja raati rupeaa laskemaan.